sieltä vaan sen lapun tuodaan. Missä on sieltä meidän kotosivet? Se 3 metriä pitkä. Siellä kalastetaan lähinnä pienempiä kalalajeja. Kymenkäden vapaa käytetään lähinnä noilla Keski-Suomen koskella myöskin paljon. Ja Kymijoella sitten tähän Kirjolohen kalastuksessa on kans yhden käden vapaa, mutta se on vähän jäykempi vapaa. Tuolla voi kalastaa sitten jo toimintaa. Nyt siinä oli sitten meillä on juniorittua ja ei kuitenkaan näin. Miesten edustusjoukkue ja sitten tänä vuonna ensimmäisen on naisten edustus. Tää on sitten. Joo. Täällä kalastetaan lähinnä perhe. Miesten kausi alkaa huomenna itse asiassa Oulussa. Joo. Paljon sitten pyörii porukkaa harrastuksessa. Meitä on seurastatava jäseniä tällä hetkellä on satakunta. Joo, aivan. Juniorityöhön tällä hetkellä panostetaan. Meillä on 11-15-vuotiaat junioreita. Joo. Eli vapa viedään taaksepäin, on käynyt taas siitä eteen. Tuodaan nyt. Tuodaan siihen.